Terve! Siellä on legendaarinen Letkun puisto. Nyt ei lähdetä grillijonoa tappelemaan, vaan lähdetään Maija Paakkarin luokse kylään. Katsotaan, ottaisiko se meidät vastaan. Take me by the hand. If you can take me by my word. Oh, I'm not here to make demands. I'm here just to be heard. Well, up and up, up and down. You named the place where I've been around. Oh, so many times before. But Mama's here for you now. Oh, I'm here, baby, now. Tervetuloa Kahvila-ohjelman pariin. Ja Hei. tänään ollaankin saatu artistivieraaksi, tai me olemme päässeet tänne vieraaksi. Maija Paakkari, hyvät naiset ja herrat. Howdy ho. Kiitos, että otit meidät tänne vastaan. Totta kai, harvoin sitä saa nuoria miehiä päiväkahville. Ai. Tämän ikäinen nainen, rouvas henkilö vielä. Kahvista puheen ollen niin kippistä. Hip hip. Otatko mausteita? Käytätkö maitoa vai? No, mä olin just tulossa siihen, että No kun meillä ollaan. eikö tää aika olennainen osa. Kyllä me pienet voi aina ottaa. Joo, kyllä. Joo. Vaikka autolla ollaankin, niin aina yhdet pienet voi ottaa. Narskis. Olikin kysymyksenä yksi, että voiko kahvia ottaa ilman jallua? Voi, kyllä voi ja monesti otankin, mutta nyt kun on näin special occasion, niin Yes. kyllä. Ihanaa, kiitos. Ja Ja eikä uudestaan. ole tavallaan töihin menoa. Ai, kyllä on makia. Kiitoksia. On se. Ja vielä kahvista puheen ollen, niin Kofeiini Komppania on meidän yhteistyökumppani ja on lahjoittanut meille artistivieraille tällaiset Paskakaupungin kahvit, niin olepa hyvä Maija. Kiitos kaunis. Onneksi on mummun vanha kahvimylly. Ne saa oikein tuoretta. Kiitos tästä. Tulee käyttöön. Maija, mitä sulle kuuluu? Mitä tässä kuulee? Ajattelin leipasta sulle pasteijoita, kun tulit kylään. Kato, kun ei ole mitään tarjottavaa ollut. Mä oon vähän... Sieltä. Joo. Matti oli heti, että älkää syökö kaikkia, niin tein tuplasatsin. Ai. Mitäs kaikkea täyttä täällä löytyy? Se on semmoinen lihakantarelli ähötys. Ai. Sut tunnetaan ensinnäkin muusikkona, mutta oot myös koko pienen ikäis ollut ravintola-alalla. Kyllä. Ja ilmeisesti tässä ihan vastikää vuosi pari sitten niin valmistuit ihan ammattikokiksi. Kesäkuussa, tänä vuonna. No niin. Joo. Ihan virallisesti. Joo, se tuli se korona-aika vähän niin kuin puutakkaa niin kuin kaikille. Ja oli jotenkin tuuduttautunut siihen tunteeseen, että tässä tehdään vaan tätä keikkaa. Ja nyt toistaiseksi ja kaikki hyvin viimeiset 25 vuotta. Ja sitten yhtäkkiä ei ollutkaan yhtään keikkaa. Ja aina mulla on ollut se backup sitten, että jos ei ole keikkaa, niin sitten mä oon baarissa töissä, joko baarimikkona tai keittiössä tai näin. Niin, no sitä ei ollut niitäkään hommia, kun baarit oli kiinni. Ja mä mietin, että no mitä helvettiä mä teen. Ja ikkä oli kuitenkin siinä kohtaa ja äläpä tuu sieltä. Nyt kun mä olin silloin 43, kun mä lähdin kouluun, eikö 42. Niin mä että oppiiko sitä mitään, niin niistä vaan oppia. Lähdin sitten, käytiin se koko korona-ajan hyödyksi ja kävin 2,5 vuotta koulua sinne. Aivan mahtava juttu. Oli, ja mukava koulu, mikä siinä? Tuliko käytyä opiskelijapileissä? Ei muuten tullut. Ei itse asiassa, ei olla me ei pietty edes sitä valmistujaisiakkaan, kun kaikki sitten lähti erikoistumaan eri aloille. Kyllä. Pitäisi varmaan pitää, mutta hirveän hyviä kavereita sieltä on jäänyt, mutta... Vielähän sitä ei. Vielä sitä. Pitäisikö ne haalarit on? Joo, kyllä. Näin jälkikäteen. Näistä kokkihommista puheen ollen, niin sait vastikään myös tällaisen kulttuuritunnustuksen Oululta, eli tällainen kultainen kaulin palkinto. Oliko sulla se täällä jossakin? On. Tämä on tosi pieni, mä en tiedä näkyykö sitä, mutta, Noniin. mutta tämähän ei liity kokia hommiin millään lailla. Tämä liittyy tähän
oululaisen kulttuuriin. Hän on Kaulin. Kultainen kauli. Kultainen Kaulin. Tämä on Siiri Angerkoski, eli Justiina, niin tämä aina Siirihän oli Oulusta. Niin, hän justiinsa. On mulla se tatuointikin näytän. Kyllä. Oota. Ei ole. Näet on. Eli hän. Niin, Siirihän oli jo siis Oulusta kotoisin Patenivestä ja joka vuosi Oulussa vietetään Siirin päivää sitten. Siiri Angerkoski kunniaksi. Ja aina semmoinen, se on Merikoski tämä porukka ja teatteriporukat ja muut ja kulttuuriporukat sen myöntää sitten jollakin ihmiselle, joka on jotakin tehnyt oululaisen kulttuurin hyväksi ja minä vissiin oon. No, oli jo aikakin. Sanotaanko Niin, näin, no, että varmaan nuo jamihommat ja tämmöiset jutskat siinä jotain vaikutti. tuossa kun pikaisesti googlettelin Maija Paakkaria, niin tuli vastaan sellainenkin juttu, missä niinku oli, että Maija Paakkarin oppivuodet ovat ohitse. Niin paljonko niitä kilometrejä, paljonko niitä vuosia nyt muusikon uralla on takana? No, Jam Group täytti tänä vuonna 26 vuotta ja sitä ennenkinhän meillä oli jo kaiken näköisiä juttuja. Että kyllä se niinku reilusti yli puolet elämästäni on ollut lauluhommissa. Ihan niinku suvereenisti. Oliko Maija and the Jam Group niin kuin ensimmäinen sun bändi? Se oli 3. Mutta se on semmoinen, joka edelleen on hengissä ja keikkailla. Että ne oli semmoisia kötöstyksiä ne edelliset. Samoihin aikoihin, kun Jam Group aloitti, niin vai oliko se lopetti vai oliko ne jopa yhtä aikaa, niin oli se Tramplet Rose, mikä meillä oli 98 silloin Matin kanssa. Silloinkin, Joo. silloinkin niin kuin tänäkin päivänä soitetaan, niin silloin tehtiin ekat demot sillä Haukiputaan musapajalle ja Janne Aslakki nauhoitti ne. Näin se pieni piiri pyörii. Näin on ja kaikki ollaan samassa bändissä tänä päivänä. Elää täplä tuu. Maija Paakkari on niinku sun artistinimi Joo. ja tyttönimi, mutta Joo. sut myös tunnetaan arkena Maija Korvelan. Joo, viimeiset 9 vuotta. Kyllä. Mistä kaikki alkoi? Miten sä niinku ajauduit muusikouralle? Mun isosiskoni Kaisa oli enemmänkin musiikki-ihminen silloin kakarana ja Kaisa tanssi ja kuunteli musiikkia kauheasti ja opetti kuuntelemaan mut kaikki Mötley Crüet ja Hanoi Rocksit ja Madonnat ja Michael Jacksonit ja se oli 2 vuotta vaan vanhempi, niin minähän lukin vaan perässä ja Kaisa oli kauhia, on vieläkin, mutta kauhia kaunis ja hyvä tanssia ja tällä ja se soitti kitaraa silloin ja mä sitten ajattelin, että no minä olen tämmöinen hevosen paskan lapioija, että en minä mitään osaa ja tämmöinen läski ja ruma ja niin mä alan rumpaliksi ja mä sain jopa rummut rippilahjaksi, mutta ei jumalata, mä oppinut niitä ikinä soittaa ja ei mulla käynyt mielessäkään silloin kakarana, että mä olisin laulajaksi alkanut. Että mä halusin rumpaliksi, mutta mä olin niin huono siinä, että niinku, mä kyllä huomaan heti, jos Matti soittaa niinku väärällä kompilla, niin mä oon hirviä natsimalla polkemaan jalkaa siellä lavalla ja reeneissä. Ja mä heti kuulen, jos joku on epävirreessä, vaikka en osaa soittaa kitaraa. Niin jotenkin se sitten tuiskupubiin ajauduin joskus alaikäisenä, anteeksi kaakiset. Ja päädyin sinne karaoke-vetäjäksi ja sitten kuuntelin siellä, kun muut lauloi ja lauleskelin mukana ja sitten uskaltauduin itse laulamaan. Mutta se lähti ihan puhtaasti niin kuin tuiskupupin karaokesta. Ja sitten innostuin sitä laulamisesta. Kävin jossain karaoke-kilpailuissa ja sitten uskaltauduin 4-vitoseen. Ja syy oli siinä, että mä olin kauhean ihastunut Louhela Akiin. Ja mä halusin mennä katsomaan, kun se lauloi silloin. Täällä ei ollut ketään muita oikeastaan kuin Louhela Aki ja Pilvilä Sami, jotka niinku, siihen aikaan 90-luvulla silloin teki koko ajan keikkaa. Niin mä sitten niinku reenasin Stand By Me.
Juha Kallio, jokahan se oli sanonut, mä sanoin, että kun kaikki kysyivät, että sävel, että mikä sävellaji, niin mitä se tarkoittaa. Niin hän sanoi, että no, sano, että seestä. Mä että selvä. Niin mä uskaltautuin aina sinne Pekkalan Jannelle ja Louhelalle, että mä voisin laulaa tuosta Stand By Me seestä. Hajuakaan mitä se tarkoittaa, mutta mä osasin sanat siihen. Aika kova, aika kova. Ja siitä pikkuhiljaa sitten, Joo. että tämähän on hauskaa ja ei siinä mennyt kauaakaan, kun perustettiin sitten eka bändi siellä. Matti häipyi Lontooseen ja sitten mä lähdin Helsinkiin ja siellä meni 15 vuotta ja nyt täällä takaisin. Ja siellä vettiin kansia meidän ja kaikki. Joo. Ennen kuin mennään tuohon Helsinkiin, niin aika paljon samoja nimiä pyörii vieläkin Oulun keikkarintamalla. Ja Juha Kallio on ollut ilmeisesti ihan niinku sun alkuajosta asti niinku mukana. Sä oot tehnyt hänen kanssaan aika paljon niinku keikkaa ja projektia. Juha on vähän niin kuin mun isoveli ollut aina. Kyllä. Aina. Nyt me lähdetään Kosovoon tänään ensi kesänä. Okei. Dead Pandas Peat Juha Kallio. Maailman kiertue. No ei yksi keikka, mutta isot festarit. Mahtava. Se on Juha hoitanut kanssa. Joo. Sitten Helsinki. Sä oot asunut Helsingissä pitkään aikaa ja siellä muun muassa vetänyt jameja. Kerro vähän siitä ajasta, minkälaista siellä oli ja mitä sä niinku touhusit siellä. No mä lähdin sinne Helsinkiin, mä en tuntenut ketään muuta kuin Rinttilän Mika ja Monika ja Vilkkumaan Maija ja Aaltoisen Samin suurin piirtein. Ja mä sitten muistaakseni Aaltoisen Samille silloin, joka oli siis Maija entinen mies, niin sanoin, että on tää ihan persekylä, että kun ei ole mitään jameja. Että Sture Jats-klubilla oli jotain vanhoja ukko ja Diipanapa Jatsi jameja. Ja sitten me Samin kanssa, täplä, ei ole sulle nyt mitään. Niin Samin kanssa sitten löytiin punaiset päämme yhteen ja alettiin Gloriassa vettää nuorisoasiakeskuksen siellä mestassani jameja ja Sami veti niitä vissiin 2-3 vuotta ja mä hyppäsin sitten sen saappaisiin ja vettiin niitä siinä jonkun vuoden ja sitten Ontoroksiin siirtyin ja siellä oli joku 7 vuotta varmaan, 6-7 vuotta pyöritin siellä sitten jameja kanssa. Ja sitten Tampereella kävin välillä Henris Pubissa pyörittämään, mutta ne ei ollut jamit, se oli semmoinen erilainen klubi, mitä mä pyöritin. Okei. Mulla on yksi kaveri ihan niinku off-topicina, niin kuuli, että mä oon tulossa haastattelemaan sua, niin se sanoi, että ai se on kyllä kovaa, että hän asuu Helsingissä siihen aikaan ja kävi katsoa Ontoroksessa just niinku niitä Maija jameja ja siellä oli kuulemma aivan hillittävän kova meininki. No, ne oli hauskoja bileitä. Meillä oli sillä erilainen, että kun Nelivitosessakin oli alun perin sillä, että siellä oli aina joku housebändi. Ja sitten housebändin kamoilla soitettiin jamit. Eli kun Nelivitosella ei ollut niinku omaa backlinea silloin. No meillä oli oma backline, meillä oli aina oma housebändi, eli se tavallaan minun bändi, mutta meillä oli aina vieraileva artisti. Ja se olisi ihana, kun se toimisi täälläkin, mutta kun täällä ei ole tarpeeksi staroja. Täällä ei oikeasti tarpeeksi ei riitä. Helsingissä niitä oli, kun niitä joka nurkan takana on joku oikea stara tai joku vanapistara vähän niin kuin. Niin meillä oli aina joku artisti vieras meidän bändin vieraana alkuillasta ja sitten jamit siihen päälle, niin se veti hirviä hyvin jengiä. Joo. Ne oli mahtavia kinkereitä kyllä. Tuohon jami-hommaan vielä lisää, niin sut tunnetaan täällä Oulussakin niinku yhtenä niinku jami-hahmona ja jamien vetäjänä. Ja ilmeisesti niinku jamit on ollut iso osa sun niinku uraa jo ihan alusta asti. On ollut kyllä. On ollut, että siitä tavallaan se kasvu siitä pikkumaijasta mamaksi, niin on ollut aika hauska. Että aina ne on kulkenut mukana. Että se on mahtava nähdä, että miten tulee semmoisia ujoja pieniä hahmoja, jotka on ehkä uskaltautunut käymään karaokessa joskus laulamassa tai sitten kotona soittanut kitaraa ja sitten ne yhtäkkiä tuleekin sinne, saa houkuteltua ne sinne lavalle ja sitten kun ne kerran sinne saa, niin niitä ei saa sieltä pois. Ja se on se hieno homma ja sitten ne tutustuu toisiinsa ja yhtäkkiä niillä on bändi ja yhtäkkiä ne on keikalla ja elää syö minun pasteja. Et se on ihana katsoa siitä vierestä, että
Hyvä näin. Ja niinhän mullekin kävi. Kyllä, näin ne hyvät asiat saa alkunsa. Ja miten oululainen jamikulttuuri voi? Hyvin. Ja se koko ajan, kun se muuttuu koko ajan. Sukupolvet vaihtuu, mutta idea säilyy. Kyllä. Mutta Janne Aslak ja Maija Paakkari forever. No tuskin. Tuskin jaksetaan forever. Että kyllä se Juha Kallio taitaa olla vanhin peru tällä hetkellä, joka vielä jaksaa. Kyllä. Jami-hommista vielä sen verran, että onko kuinka paljon muuttunut se niin kuin meininki siitä, kun sä oot aloittanut ja niin kuin mitä se nyt on? Et niin kuin, onko se nykyään niin kuin sille enemmän mennyt semmoisen niin kuin käsikirjoitettuun tyyliin? No se on vähän on ja ei, ehkä enemmän on, koska mä en tiedä kultaako aika muistot, mutta mun mielestä jengi oli vaan hirveän paljon enemmän sekaisin silloin aikana, että se oli jossain sillä, että joku lähtee soittamaan jotakin ja sitten jengi menee mukaan ja mäkin muistan Kinaret ja Juhon kanssa vejettiin silloin blueslaulaja, niin mentiin sinne lavalle vaan ja huettiin yleisölle, että kertokaa aihe. Joo. Joku huusi kastelukannu, niin tehdään kastelukannu blues. Ja vuorotellen laulettiin ja keksittiin säkeistöjä ja kaikkea tämmöistä. Open mic. Niin, se oli aivan helvetin hauskaa. Mutta vähän, silloin ei ollut karaokea. Niin. Silloin ei ollut karaokea, Okay. Se ei ollut vielä keksitty. Tai ainakaan, siis olihan se keksitty, mutta se ei ollut niin yleistä silloin. Tai sitten karaokessa oli vaan niinku Satumaa tango. Joo. Enkä puhu Vilkkumaan biisistä. Se on ehkä, että sinne reenataan valmiiksi ehkä enemmän noita. Summa summarum, niin ennen se oli ehkä semmoista enemmänkin hauskanpitoa. Ja perseilyä. Niin, ja nykyään sitten se on niinku enemmän semmoista esiintymistä. Niin, sehän se on. No. Miten varmaan molemmissa on puolensa, mutta kummasta sä tykkäät enemmän? No mä oon vähän päässyt itteni niin miljoona kertaa jo, että ehkä sehän pääsy jotenkin vapauttavampaa kuin se, että niinku suorittaminen. Tänä päivänä eikä sitä saa suorittaa siellä keikoilla ihan tarpeeksi. Kyllä. Mutta en tiedä, sitten se paheksunnan määrä on ehkä lisääntynyt, että jos siellä sitten on. Kyllä. Niin kuin se oli ennen vanhaa, että se oli siellä sunnuntaisen muusikkojen vapaapäivä. Niin, Nollataan vähän. niin, se oli nimenomaan sitä nollausta Pekkala Janne aikaan, Pekkala Janne varsinkin, kun veti 4-vitosen jameja, niin se oli nimenomaan sitä niin kuin, maha oli kipiä nauramisesta, eikä pää kipiä rapulasta, että se oli äärettömän hauska ja kinkereitä ja se on se välillä vähän liian vakavaa. Niin. Varmasti hienoja aikoja. On, mutta mä viihin tuolla Merikulmassa, siellä on hauskaa, että siellä ei oteta sitä hommaa turhan vakavasti. Että. Niin se kuuluu ollakin. Niin, se on tuiralainen meininki. Että. Kyllä. Tuiralainen meininki Tuira on hyvä. aitoa ja hauskaa. Tuira on aina hyvä syrjäytyä. Hyvin sanottu. Joo. Hei, sitten hieman eri aiheeseen taas, niin The Voice of Finland. Säkin oot ollut mukana 10 vuotta sitten. kyseisessä TV-formaatissa. Niin. 10 vuotta, joko siitä on niin kauan aikaa? On siitä. 9 tai 10 vuotta, jotain sellaista. Kaikista on 9 vuotta aikaa. Niin on. Mä muistan hyvin, kun sä olit mukana siinä ohjelmassa ja se oli aika iso juttu mun mielestä koko Oululle, kun sä olit siellä mukana. Niinkö? Joo, ja sitten niinku, sä olit, vois sanoa jopa, että yksi ennakkosuosikeista siinä ohjelmassa. Että niinku aika paljon sitä hypetettiin joka paikassa. Haluatko kertoa meille hieman siitä matkasta? No, hauskahan siellä oli, mutta edelleen on vähän ymmyrkäisenä, että miten siinä sitten noin kävi. No, jos sä oot, niin varmasti kyllä kaikki muutkin on vähän niinku ihmeissään siitä, että niinku ensimmäiset jaksot, niin sä olit aivan älyttömän hienot vedot oli siinä ja sitten oli tää kaksintaistelu, niin yhtäkkiä sitten Michael Monroe valitsikin sitten niinku ihan yllättää aivan toisin. Niin, en tiedä. Se on vähän sitten, kun se ei saa itse tavallaan tehdä niitä päätöksiä enää, eikä valita mitään, miltä näytät tai mitä laulat tai mitä muutakaan. Ja olihan siinä siis kaikki kunnia Michael Monroelle siitä, että
Michael Monroehan tiesi, että mä teen työkseni musiikkia. Ja ne sopimukset on aika mielenkiintoisia Kyllä. tuommoisissa isoissa kansainvälisissä formaateissa. Eli mä olisin varmaan 5 vuotta ollut aika kuseessa niiden kanssa, jos olisin siitä sitten jatkanut. Että sitten olisi pitänyt kirjoittaa uusi sopimus ja sitten mä olisin ollut siinä vähän niin kuin... Ja tämä toinen Christian, joka on hyvä ystäväni, Casagrande, niin Krisuhan oli siis karaokevetäjä, eikä ammattimuusikko. Tai siis tehnyt työkseen niin keikkaa niin kuin minä, niin tavallaanhan Michael Monroe teki mulle palveluksen siinä, että, että harvoinhan siellä on niin kuin nämä voittajat. En mä ainakaan muista, no mä muistan, mutta en mä muista kauhean montaa näitä Voice of Finland voittajaa. Ja olisiko siinä sitten lopulta käynyt niin, että sä olisit ollut, olisi lähtenyt niin kuin vapaus suorittaa sitä niin kuin omaa juttua ja toimia niin sanotusti sätkynukkena sitten sen jälkeen? Tai sanotaanko, että mulla on ehkä liian vahva luonne siihen, että kun oli ehkä jo liikaa tietoa tästä alasta ja sitten minä olen aika itsepäinen kaukovainiolainen luonne, että en näkisi itseäni missään Anttilan Top Ten -osastolla keskellä päivää laulamassa Whole Lotta Rosea ja jakamassa nimmareita lapsille, että se ei välttämättä ole se mun juttu, että mä mieluummin lähden johonkin pyöräkerholle juomaan kaljaa ja laulamaan sinne. Kyllä. Mä en välttämättä ole se nuorisoesikuva niin numero 1. Riippuu minkä nuoriso tänä päivänä. Mä oon ihan nörtti verrattuna tämän päivän nuorisoon, mutta en mä tiedä, ei nuo välttämättä ole minun juttu. Se oli hyvä se ohjelma siinä mielessä, että mä sain sillä hirveästi näkyvyyttä ja keikkaliksat nousi vähän paremmaksi ja kyllähän niin kuin sinäkin, niin 10 vuotta myöhemmin vielä jengi muistaa siitä. Ja, todellakin. että onhan se oli hieno juttu. Se oli hieno juttu ja sieltä on jäänyt hirveästi hyviä kavereita ja siitä työtiimistä, tuotantotiimissä on tosi paljon kavereita. Ja... Mua vieläkin vituttaa, että et sä päässyt jatkoon. No, kyllä muakin on ihan rehellisiä mutta ei se mitään, se oli sen ajan juttu. Ja... Entä sitten jos mennään tähän hetkeen ja tähän päivään, niin sullakin on monta eri projektia niin kuin muusikkona ja sä oot ammattimuusikko, niin mitä kaikkia bändejä sulla niin kuin tällä hetkellä on työpöydällä? En mä voi olla mikään ammattimuusikko, kun en mä ole käynyt konssa. Ei mulla siis, no Jam Groupin lisäksi, ja Jam Groupihan meillä on aina ollut, mutta Dead Pandassa mulla on niinku pääprojekti nyt ja ei mulla oikeastaan muita prokkiksia tällä hetkellä ole, että siihen keskitytään ihan täysin. Että meillä on nyt tammikuulle saatiin aika studioon ja lyö siellä nämä omat biisit narulle ja Kyöstin tykönä. Ja sitten on hakenut epätoivoisesti kaiken maailman apurahoja, että saataisiin tehtyä musiikkivideoja, maksettua se studio ja kaikkea muuta. Että se on nyt se pääperiodi mulla, että saadaan se tehtyä. Tuo kuulostaa lupaavalta, että on tulossa myöskin omia biisejä, että alkoi kertoa vähän niistä, että minkä tyylistä musiikkia on tulossa. No Janne Aslakin kynästä ja kitarastahan ne on lähtenyt kaikki. Kaikki 3, mitkä on valmiita nyt. Joo. Ja niitä tuolla luukutetaan tuolla välivainiolla ja yhdessä ollaan soviteltu niitä ja soviteltu bändille sitten sopivaksi ja kyllä siinä on jokainen bändin jäsen laittanut oman haarukkansa siihen pihviin, jos näin voi sanoa. Ja ne on muotoutunut. Minä kun alan laulaa, niin se monesti ne menee vähän Aerosmithiksi, mutta sitten taas välillä ne kuulostaa Beatlesilta ja välillä ne kuulostaa vaikka miltä, että minä olen sitä mieltä, että ne kuulostaa Dead Pandasilta. Kyllä. Me jäämme innostuksella ja jännityksellä odottamaan tätä näin. Yes. Hei, loppuun tässä haastattelussa mä heitän sulle muutaman tämmöisen niin kuin kinkkisen asian ja sun täytyy niin kuin lyhyesti kommentoida näitä. Apua. Omiin sanoin. Ja ensimmäisenä olisi Janis Joplin. Hieno laulaja. Eikä se aihe ole jo käsitelty. No joo, kyllä. No tähän aiheeseen vielä liittyen, niin kuka on sun idoli? Ketkä on niinku suurimpia vaikuttajia niinku
siihen, mitä susta on tullut niin kuin muusikkona? Steven Tyler, ehdottomasti numero 1. Tina Turner ja totta kai Joplin. Led Zeppelin, pakko mainita. Joo. Sitten Marjo Leinonen. toisena jaloviina. Mitä siitä? No monenko tähän? No yhden. Ja ilmeisesti niin kuin tämmöinen yksi sun suosikkimausta. Mä syytän siitä Maija Vilkkumata edelleen. Silloin kun me lähdettiin sille yllättäen Janis Joplin tribuuttirundille, niin mä en ollut oikeastaan edes maistanut jaloviinaa ikinä. Ja se taisi olla jotain 2000-luvun alkua se rundi, niin minä ja meidän kanadalainen miksaaja Mike Lynch, niin oltiin sitä mieltä, että meidän päkkäri viinapullo, kun oli se yksi, niin sen pitäisi olla Jim Beamia. Ja kaikki muut bändissä, varsinkin Vilkkumaa, oli sitä mieltä, että ei kun jaloviinaa. Ja mulla oli jaloviinasta semmoinen käsitys, että se on vähän niin kuin joku pöytäviina, että semmoista niin kuin purkujen juomaa. Että en helvetti. Ja siitä se ajatus sitten lähti, eli syytän Vilkkumaata. Maija Vilkkumaa. Love you. Kaukovainio. Koti. Raahe. Hyviä ystäviä. Kiitoksia Maija näistä vastauksista ja jutuista ja tarinoista. Olisiko meillä mahdollisuus tässä loppuun saada sulta vielä pieni live-esitys? Kokeillaan lähteekö sitä vanhasta karstasta mitä irti. Yes, let's go. Tämä on siis uusinta uutta Dead Pandasilta. Ja tätä ei olla vissiin kahdestaan soitettukaan. Ei tai ollakaan. Että terveisiä Matille ja Anskalle, että sori. Mutta me nyt kokeillaan. Ja vielä meidän olohuoneessa. Jep. Katsotaan. Tää on semmoinen kuin Edith Hard. All right. Freaking out is a full-time job,
No niin.